Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Puhutaan nyt tästä Auerin Ulvilan murhasta. Anneli Aueria siinä syytettiin. Ensin syytettiin jotain. Ei löytynyt tätä tämmöistä mystistä miestä, mutta sitten oli tämä Auer lopulta syytettynä. Muistatte, se oli pitkä ja vaikea prosessi ja tämän tutkimuksen johtajan mielestä oli aika perusteetonta, että sitten lopulta Auer sitä syyllisyydestä vapautettiin tai syytteistä vapautettiin. Kun mäkin kuuntelen, jos te kuuntelette sitä nauhaa, missä tämä Anneli Auer muka selittää, siellä ei kuulu minkäänlaisia tappelun ääniä, ei taistelun ääniä. Hän sanoo, että, että siellä puukotetaan parhailla, hänen miestään ja, ja häntäkin uhataan ja seuraavaksi. Ei se ääni kuulosta semmoiselta, kuin ihminen olisi todella. Hädässä, vaan ihan niin kuin semmoiselta näytelmältä, suunniteltulta näytelmästä tämä puhelu. Se tutkimuksessa poliisit, ere teki virheitä, piti seuraavana päivänä muun muassa tutkimusta jatkaa, niin se jäi tekemättä jatkamatta ja moniin ei menty tiettyihin huoneisiin, jossa olisi voinut löytyä johtolankoja vähän enemmänkin ja Auer pääsi itse hakemaan tavaroita pari viikon kuluttua sieltä rakennuksesta, vaikka tilannehan olisi, että poliisin olisi hakea. Poliisi sotki näitä tuota, jalanjälkeä omillaan ja, ja vielä DNA-otekin, kun löytyy, niin se olikin sen tuota, poliisitutkijan omasta sormesta. Tämmöisiä töppäyksiä siellä tapahtui. Mutta todellakin, jos katsoo niitä, että tämä Anneli Auer tunnusti tämän rikoksen, mutta sitten se tunnustus hylättiin sen takia, että hänen asianajajansa ei ollut silloin paikalla. Mutta että siis kyllä siinä nyt aika vahvat viitteet olisi siihen, että, se, että Auer on syyllistynyt tähän murhaan. Ja niinhän tämä tutkinnonjohtajakin oli sitä mieltä. Mutta tämä kuvaa sitä meidän oikeuslaitoksen käsittämättömtä toimintaa, niin kuin monet lakimiehet on mullekin sanoneet. Että tosiaan yksi oikeusaste voi tehdä ihan eri päätöksen, siis rastuvan oikeus ja hovioikeus kumota, ihan samat aineistot, ihan eri johtopäätös ja vielä korkein oikeuskin voi tehdä muutoksen. Eli nämä oikeusasteilla ei ole mitään semmoista yhdenmukaista toimintaa. Ja se on niin kuin semmoista arpapeliä, että mihin milloinkin kiinnitetään huomiota. Ja välillähän niitä jopa äänestetään, niitä oikeuden päätöksiä. Ei saa oikein hyvää kuvaa myöskään meidän oikeusjärjestelmästä. Ja se on yleisesti ottaen ihmiset tietää, että se tulee niin kalliiksi, että parempi on, että ei mene mihinkään oikeuteen, ellei ole ihan pakko. Ja tämä taas tekee sen, että ihmisten oikeuksien ajaminen jää aika heikoille. Ja vielä tämä urinkurin että jos saat varaton, niin sä saat ilmaisen oikeudenkäynnin ja voi olla ihan hyväkin olla asian ajaja sulla. Mutta jos sulla on jonkun verran varallisuutta, niin se tulee niin kalliiksi, ettei sun kannata lähteä mitään oikeusprosesseja käymään. Eli meillä on niin kuin nurinkurinen. Mitä köyhempi se oot, niin sen helpompi sun on mennä oikeuteen ja perätä oikeuksias. Mitä jos et ole rikas, vaan olet ihan normaali palkansa ja keskitulonen vaikka, tai alempi keskitulonen tai jotain muuta, tai ylempi keskitulonen, niin ei kannata mennä oikeuteen, koska ne ja palkkiotkin on jo niin valtavat, kun asiana ei koskaan häviä juttuansa. Hän aina saa rahansa jos ei asiakkaalta, niin sitten jostain yhteiskunnalta tai muualta. Ja näin ollen, niin meillä on aika huolestuttava asia, että jo voidaan, että tosiaan murha, se on aika iso juttu, niin toinen aste määrää murhasta tuomittavaksi, ja toinen vapauttaa. Niin onhan näin valtavan iso juttu, että pääseekö toinen niin kuin murhasta... Niin kuin koira veräistä sanotaan. Ja koko tämä järjestelmä, niin kyllä tässä on paljon olisi korjattavaa. Ja koko meidän oikeusjärjestys pitäisi mennä järkevästi lävitse. Ja nämä rangaistukset pitäisi olla ikään kuin riippuvaisia, siis niin, että ne olisi oikeustajun mukaisia. Ja tämmöisiä tässä nyt mietin. Ja jos haluatte minun kanssa miettiä näitäkin asioita, niin älkääpäs epäröikö tilatkaa kanava, ei muuten maksa mitään. Ja peukuttaakin voi. Kiitos teille ja jatketaan. Hei hei!